Huolet ja murheet, suuret elämän tarpeet, ne ovat aina saaneet ihmisen rukoilemaan. Olipa hän sitten kristitty, tai olipa hän sellainen, joka ei tunnusta Jumalan olemassaoloa ollenkaan. Kun huolet ja murheet kasvavat kyllisuureksi, niin kyllä sieltä sellaisellakin ihmisellä lähtee huokaus jonnekin. Siinä huokauksessa on sanat, että jos siellä joku on, niin auta minua. Huolet ja murheet, elämän tarpeet, ne näkyvät Raamatun sivuillakin Jumalaan luottavien ihmisten elämässä. Mutta toisaalta niiden huolien ja murheiden ja tarpeiden lisäksi sieltä Raamatun sivulta näkyy myöskin toisenlainen kuva rukouksesta ja siitä Jumalan suhteesta. Rukoushan on oikeastaan aivan kuin kuvaa ihmisen Jumalan suhteesta. Paavali kirjoittaa filippiläisille tästä asiasta, siitä toisenlaisesta kuvasta. Hän ensinnäkin sanoo, että me olemme taivaan kansalaisia. Se on aivan niin kuin lähtökohta kristityn elämälle. Se lähtökohta, jonka kautta sitten kaikki muu peilautuu. Me olemme taivaan kansalaisia. Ja näille taivaan kansalaisille hän sitten sanoo, että älkää olko mistään huolissanne, vaan saattakaa aina se, mitä tarvitsette, rukoillen, anoen ja kiittäen Jumalan tietoon. Paavali ei väheksy sitä, että meillä on sitä, mitä me tarvitsemme. Meillä on pyyntöjä, meillä on anomista Jumalan puoleen. Mutta kaiken sen keskellä hän kuitenkin sanoo, että teillä on sellainen Jumala, teillä on sellainen taivaan kansalaisuus, että teidän ei tarvitse olla mistään huolissanne. Se on aika hurja kehotus tähän ihmisten elämään. Vaan saattakaa aina nämä asiat Jumalalle kiittäen Jumalan tietoon. Kun muutaman sivun kääntelee eteenpäin, tullaan Paavalin kirjeeseen kolossalaisille. Siellä kaikkien muiden kehotusten kaunistukseksi, aivan kuin kruunuksi, Paavali sanoo näille kolossalaisille, olkaa kiitollisia. Meille jokaiselle tekisi varmaan tosi hyvää, ihan tässä arkisessa kristillisyydessämme. Listata vähän asioita, joista me voimme olla kiitollisia. Kiitollisuus on nimittäin valinta. Olen nähnyt ihmisiä, joilla tuntuu olevan aivan kaikkea, ylemmäärin. Elämä menee hienosti. Mutta silti nuo ihmiset ovat olleet huolta ja murheiden täyttämiä. Jopa pahimmillaan katkeria. Mutta olen nähnyt myöskin sellaisia ihmisiä, joilla minun silmillä katsottuna on näyttänyt olevan elämässä monenlaista puutetta ja jopa ahdistusta. Mutta jostakin kummasta heidän elämästään vaan on tullut esille kiitollisuus. Ja ovat kaiken keskellä nähneet, että sittenkin on paljon kiitoksen aihetta. Ja jos vertaat näitä kahta ihmistä, tai vaikka omaa elämää. Oma elämäsi niitä päiviä, jolloin huolet, murheet ja ahdistukset, no viittavaille katkeruus, ovat tulleet pintaan. Vertaa niitä päiviä niihin päiviin, jolloin elämässäsi näkyy kiitollisuus. Niin onhan niillä eronsa. Mitäpä jos? Otettaisiin tämä viikonloppu, joka edessä on. Kiitollisuus asenteena. Mentäs eteenpäin. Kiitollisuus edellä. Oikein mukavaa viikonloppua sinulle.